I will follow, and this thing will burn Donald's ass to very rapea. Tämmestä jälkeen tulee boss fight minua vastaan. Ei mua. Hei. Mitä kun saatan jälkeen? Nää on aika hienoja. Ton miekka näyttää ihan joltain yhdeltä aseet, mutta... Tää on sellaisilta, mikä se on Aztekien miekoilta. Come on, come on. Ai kun Sora ottaa osumaan, niin se näyttää siitä, kun se olisi clenching his booty. In a long meeting, when I'm in traffic, on my first date. Akku, herätys! Nyt ei ole aika ottaa nokosiin. Se on kännissä, missä sä olet. Vau, siellä on taikapallo. Joku toimista. Voisi ottaa tommosen tatuoin. Hyy. Keskuskeskittymä. Eliksiiriä minulle. Eliksiiriä minulle! Reikä. Nyt mennään lukemaan. Once born of the heart and darkness, devoid of heartless rage all worlds and bring desolation, seize all hearts and consummate the great heart, all hearts. Hearts to be one, one heart to encompass all. Vittu, tota vaikea lukee. Realize the destiny, the realm of kingdom hearts, the great darkness sealed within the great heart. Progeny of darkness, come back to the eternal darkness, for the heart of light shall unseal the path. Seven hearts, one keyhole, one key to the door of darkness tied by two keys. The door of darkness to seal the light, none shall pass but shadows returning to the darkness. Once born of the heart and darkness, hunger for every heart until the dark door opens. Tulkaa tänne! Jätetään vain kaksi ammattavaksi. Why didn't you continue? Mitä? Onks täällä joku? Onks täällä joku? Kuka siellä? Mitä mun täällä piti tehdä? Ovi aukes. Laukes. Ovesta ulos. Täällä pitäis olla joku iso. Maassa. Eihän täällä oo mitään maassa. Tai sun ekos. Eiks mun mennä johonkin noista pienistä vai tohon isoon? Mä noihin oikein päähän. Mitä hän pääsis? Tää on tehnyt vakinaa. Hihip! Hyi! Sora on tossa lukee. Jump into the large opening in the floor to begin the boss fight. Täällä ei muuta kuin rakeavia vaginoita, niin... Mutta on sellanen, jos... Et kun noin kaikki on hakattu, niin then jump through the dark orbs from which the heartless came. No mene siitä sisään. Kaivan tien sisään. Mut voi paska, Maria. Se on tossa. Kavi. No hyvä, koska mä tarvitsen sen asioit! Ja meillä ei oo nyt paljon paskaakaan. Olette kaikki parhaimmat ensi. Ei vittu, mulla on niitä ihan vitusti. Okei. Jes, suupana sulle. Apua. Mä annan teille nyt ihan kaiken, niin, mitä me... Niin, kauheesti hamstrasit niitä ja sit sä syytet sulle joittain. Okei, mä annetaan teille ihan kaikki nyt. Donald, fuck you. Eliksiirit. Voi fucki nyt. Onks sulla vielä onhan sun tilaa? Et herra. On näitä taikajuttuja. Pitäis mun antaa kaikki akulle sitten näin? No joo. Koska meillä täällä mitään muut hyödyllistä. Hetkinen. Can only be used for the menu. Mut vissi mä en pääse menuun. Taistelun aikana.
Niin että jos mulla on vähän apuja tarvitsen, niin sitten täytyy sen taistelun jälkeen pistää meidät täyteen. Näin. Mitäs kaikkea mulla olikaan? Okei. Toivottavasti mä muistan sit käyttääkin noit. Voi hitto. No, hyppää pyörimys. Haluaisin mennä tallennuspaikan kautta. Koska noille ei oo yhtään tätä taikajuttua melkein. No missä semmonen on? Nalle puhin luona vissiin oli. Olikohan se toi vai edellinen? Mä tiiä. Vittu mä en muista. Tahtia. Saattaa olla tämä, jes. Kolme. Ei tulee taas vielä yks kolme. Sit otat screenshotin. Jee! No niin, mennään pois. Mikä toi oli? Ei mikään. Se oli kukke. Nyt mennään taistelemaan minuukasta. Minut tulee näkyy! Ei, kyllä se tulee ihan saatana itse. Ei vaan myöhemmin tulee. Kuuntelen tota biisiä. Drama is over. Kato nyt. Tiedätkö mikä tää on? Tai mistä tää on? Eiks tää oo siitä luuta jutusta? Tai siit kun... Onko tää on tää? Niin joo. Kyllä mä tiiän ton muuten mekiä sen leffan nimeenistä. Se oli Fantasius. Ja voisin muuten lukea miten toi hakata. Ei pitäs olla kovin vaikea, etenkä mä vois summonna ketään voi kukkiva. Mitä hauskaa tässä pelissä sitten niin on? Kun toi periaatteessa sylkee pelkkää tulta. Onko sillä hamea? Sillä on hamea kovin tästä. Se on hei itse saatana. Ai saakin. Jotain mä nopeuttaa sen päästä. No ei näytä menevän kauan, kato miten nopee toi palkki menee. Eli se on sit silleen, että pitäis palkkit silleen tulee yhtäkkiä jotain saamallisia voimia. Ja sit se vetäsee sellaisen kunnon energiapiikin, että on paskaa läpi. Ja sit kattoo, että tuli silleen uuuuus, hopea jäljellä. No, onneks Hessulla on ladattu hopeanuolilla. Mä mennään ton siipien läpi. Tai no toisaalta voi mennä tällä vahtoa silleen, että sä hakkaat sen. Sit se tekeekin jonkun taikavinksit. Ja sit siitä tulee joku... Me ollaan jo keltaisessa. Uber saatana ja sit se... Joo, me ollaan vihreässä palkissa. Spämmikää! Tuli. Kuolit se? Kuolin. Oh my god. How did that shit happen? No kun mä joudun tohon tuliperseeseen. Ei ois kannattanut. You should know when to back up. No hitto. Ahneella on paskalla. No onneks mä voinit täyttää nää jävät. Toivottavasti ette käyttänyt mitään. Hyvä, ette käyttänyt mitään, mutta mä vittu ihmettelen miksi te ette käyttänyt mitään. Miks ne ois, jos ne ei menettänyt yhtään elämää? Thunder. Toi tekee pelkkää tulia. Damagee. Meillä on nyt kolme. Siis onko se sensitiivinen tulelle? Siis toi auttaa, ettei tuu niin paljon damagea tulesta. Jaa. Banana reduces fire damage by 20 and slide resist defense. Sitä on paljon parempi. Mitä tekee ribbon? Reduces all in damage. Saattaa kuvia instaan. Mä otan se vaan ton tilalle. Siis fight damage by 2. Pidetään toi. Ja valitaan ton tilalle. Ja sit mä otan itellenikin jonkun. Valitaan ton tilalle.
jees. Kokeillaan uudestaan. Miks me... Hetkinen. Miks nyt ihan oikea paikka? Ei. Vittu. Mut miks se heitti mut tänne? Sitä mie ihmettele. Voinko tän skippaa, please? Tää musiikki tässä onkin tosi hieno. Mitä vittuu? Siis tuoko nyt kaiken sydämettömyyden takaa? Ei. Toi on Chernabogi. Eli? Se on vain välietappi. Voi joku. Meidän pitää vielä hakata Handsome Anson. Ja sitten pitää hakata vielä se final boss. Tuun sun niskaas. Vittu, kun mä en näe, milloin se tekee tollasen isku. Varo, mistä se sitten grillia. Voi vittu, en mä näin. Eliksiiri itselleni vittu. Ja mitäs itekin käyttää jätkät? Tehän tekemä teille niitä... Varo! Oh my god! Ristus. Jaha, tän voi käyttää kaikki. Ja näköjään joku jo käytti. Apua! Tuo oli vaan joku tuuli. Hetkinen, mitä on? Okei. Okay. Tän muita illuminati juttuja. Vittu, nää hakeutuvia. Oh my god. Jätkät, hei, mistä mä maksan teille? No miten sä kuvitat, että ne voi käyttää, jos nekin on siellä ilmiliekeis? Perkele. Jääpäs. Ehkä mä pitäis antaa mulle enemmän nottuja juttuja. Eikö pitäis ottaa tää peli uudestaan tai silleen niinku latauksesta, että saa sun eriksi miten muut takas? Mulla on kaikki takas. Ai jaa. En mä vissiin menetä niitä, jos mä kuolen. Okei. Mä sanon vissiin. Ai pyhä niin. Jaa. Miettii. Tai no ei, en mä tiedä. Mä voin joko... Tee niin kuin voittajaksi pääset. Näin. Kokeillaan. Hyppää taas suden suuhun. Ai kankki. Ei enää luulaa. Aa, tossa voi vittu, että mä olen tyhmä. Tyhäm. No se varmaan pysyy minun takana, koska se ei varmaan ole niin leveä sieltä kanta. Tai jos kun teki sen äsken ja se oli tuolla takana, niin sä lait vaan yhdessä. Okei, eli silloin kun se menee tohon sikioasentoon, niin se tekee jota. Ui. Varoo! Sinulla on hienot rintalihakset. Niin, sä edes nää milloin se tekee sen. Vittu, kun on summonnut ketään. Mä eliksiin. Miks mä käytin ton? Voi vittu. Sä oot vähän pyhän. Ei alas! Täytyy sit ottaa vähän etäisyyttä aina väliin. Varo. Mä en muista. Täältä keltaisessa.
Tai sitä isket vankki tekee jotain muuta tai jotain tollaista. Okei, mitä sä meinaat nyt tehdä? Paitsi Aerial Lace! Illuminati ei meihin tehoo! Tuttu. Oh my! Mitä tapahtuu? Tipuin maahan. No hyvä, et tipuis. Toko tuo, tuoli. Vuori! Vaan menee liekkeihin. Tuu hyvä. Mitä tää oli vina? Oh my god, mistä ei tuli yhdessä. Mene sen taakse. Vittu sen eestä tuu hakkaa sitä, kun se hakkaa sua nyrkkeä. Apu se tekee, se tekee. Mä pois! Mitä vittu oot sinne sokee? En mä päässy. Äkkiä tee jotain. Sillä ei enää Vitalife bar jäljellä. Menkää ja iskekää sit. Niinku baaris viime yönä. Hetkinen, no jatkat kuolihan, jos niitä tykkäksii niille jotain. Eiks ne on joku ollut? En mä tiedä. Donald ihan jotain apua. Apu kans. Tuo oli sairasta. Se oli sit niin vintti. Pitun vintti. Apua. Anna elämää. Kelle? Sulle ja Akulle, kaikille. Ei mulla oo mitään mut ku Etherii. Mulla samat ei käytä. Se on kaverit ihan tyyppi niin. Fucking fuck. Jätkät. Apua. Okei, mulla on tämmönen. Hyvä. Se vetää taas noin myrkeä. No hyvä nyt. Sulla ei oo ketään ketään lyyä, mitä sä teet. Apua. No kun mä yritän vittu käyttää taikaa. No sulla on puhuja vittu. Sillä enää ole. Ne voi paskaa, miks mä käytin itteen. Toisaalta ei sen haittaa, kun mä oon tän pelin tärkein henkilö. Tää on itsenäistä. Luojan kiitos. Maksaa tästä hetkiä. Holy shit, miks toi? Okei, ehkä se oli vaan semmonen kuoleminen. Nyt se tippui kuoleminen. Hieno valo se oli. Kun Disney on naisista olis. Epilepsia. Varoitus. I'm gonna have a seizure. Ja nyt. Superglide. Vuoren sisällä. Jee, yeah, pojat. Miks te ette käyttänyt leluja, kun mä annoin teille niitä ihan vitusti? Niin just. No onneks mulla oli sitä kuragaa, niin mä pystyin just. Ja nyt mulla ei oo enää mitään. Et sä vaan lopettaa lentämistä. En mä tiedä missä. Eiks täällä oo mitään? Mennään taas. Näin sitten. Mitä vittu? Ei siellä kai oo. No en mä. En mä tiedä vittu. Pois mennä alas vai sit ovesta sisään. Ja katso. Pitäis vaan mennä eteenpäin. Kunnes me tullaan ainakin vihreeseen juttuun, jossa pitää hakata Heartlessia tai jotain. Okay. Mä en tiedä. Tää on varmaan oikean suunta. Näin mie kuvittelisin, kun katosta tippuu taikaa. Me vaan mennään syvemmäs vuoreen. Into deeper shit. Hetkinen. Abilities. Share. Superglide. One in the air, press nearly button to fly high speed. Mene. Sikiönä sisään.
Noin, tää on se paikka. Mitä hui saakeli? Sonni hyökkäsi jälleen. Seppa! Siitä vähän arkanun jo. Pystyis taas sammonnaa. Nyt täytyy käyttää tätä, ettei tarvittu kohan käyttää sitä juttuja. Miks mulla muuten yhtään taikaa esiin, että... Jos sä saat nyt vitun kesykattoa. Sä et varmaan ottanut siinä alussa taikajuttuja. Mitä sä selität? Niin joo, jos piti valkkaa ne kaksi juttuja, niin he ottanut taikaa yhdessä. Mä puhun Etheristä. Jaa. Ja tiiäks mulla sitä, niin mä voin käyttää sitä, että mä voin käyttää Kuragaa. Tuo vittu Superglide on yhtä tyhjä kanssa. Kuufi nemo so. Aku. Wake up. Mitä tapahtuu? Elina antoi meille vähän. Sitä hyvää. Mitä tapahtuu? Kives halkes. Kives halkes. Ja miksi meillä ei ole Helinää täällä? Se lähti tauolle. Kahvitauolle. I was drinking my Starbucks coffee. You come here to fuck me up. Sä oot töissä. Tää on maailman loppu, nyt ei pidä taukoa. Saatana, ei pidä tauko. Satan doesn't take breaks. He just keeps driving through the red lights. Miks tää ei näytä yhtään pienemmältä kuin viime kerralla katso? Koska ne karkit on niin jänskii. En voi vastustaa karkin. Mikä se sana on? Kutsua. Lopettaa, sulla on ihan omat mällit. Mut mä haluu! Mut kyl mä tiedän, että mä oon lihava jälkeen ja ruma ja kuka mulle mitään haluaa antaa. Nää tytöt. Kysytään. Gail. Mikä vittu on Gail? Aku. Vittu. Aku on rappiolla. Se on rapakunnas. Makkaat noin, niin saat ton penikin. Helina, mistä mä maksan sulle? Mun työvuoro on ohi. Yli työtunteja sitten. Ai saa. Sun pitää maksaa vielä nämä. Kiitos, nyt akukin tuli backiin. Ysärille backiin. Mä nyt enää mulle anna homoi. Ne onkin tommosia nättejä pokemoneja. Holy shit. Werewolf! Nyt haluat noita pokemon peli. Onhan noit. Mulla on niitä nyt netti täynnä. Mitä sä meinaat? Sääli, ettei oo viita. Sääli, ettei kukaan halua semmoista lahjoittaa. Tässä näin joulupukkia kysellään. Joulunkin on tuossa. Eikö siihen Pokemoniin katso emulaattoriin? Mihin Pokemoniin? No Pokemoniin. No mihin Pokemoniin? No Pokemon! Vittu, kaikkea tarvii emulaattoriin. Näillä molemmista lataan emulaattoriin. En mä näytä sulle mitään. Niistä mä pelaa Pokemoniin. Sä voit pelaa, kun niin pitää pelaa. Pelaapas! Saatanos! Wow, kiitos näistä. Tuli sentään haepotioon. Jos mä haluan sen Pokemonin, oliks se joku Battle Revolution tai joku tommonen? It's a revolution, I suppose. Siis penis menikin vaan puoliksi poi. Mitä sä puhut? Mistä peniksestä? Siis... Tuo sydän on ihan sukuelinten muotoinen. Jaa. Eikä siinä halkes ne kiveeksi, eikä sit se penis meni. Okei. Se ei kadonnut kokonaan.
Mä oon alkaa läpeltelää sinus nimiä. No pelaa! Mä jaksa. Eihän sitä miten mä jaksa. Sitä? No sitä sun parhaat palat paskaa sitten. Mut millaseen, miten mä pelaan silleen? Millaseen taloon mä meen? Etinkö mä töitä? Etinkö mä suhdetta? Etinkö mä... Mitä nyt? Sä voit tehdä vaikka jumalan testas. Minkä? Jumala jumalan. Siinä voi kyllä juua. Pääsetkö siinä muuten kämmiin? En tiedä. Vittu kun teet tulee niin vitusti. Onkohan pitkään me ollaan jo pelattu? Parkala! Ainakin 5 vuosi. Ainakin tilaajat on kuollut. Nyt mä laitan sen sieltä ehkä kuuden hetken voimaa. Ja nyt ne rupes käyttää noita. Hyvä. Mä mielestä tuolta tuli pari semmoista lahjana. Kyllä pitää nyt kestää noiden hakkaamisessa. No kestää, kun niitä tulee vittu vaan lisää. Etheri. No, kyllä mä silläkin teen jotain. Toivottavasti niin se ei halua haukkia niin mitään. Minä en ole valmis olemaan kukaan muu kuin minä itse. Minä tässä vaan hakemaksi. Voi vittu. Ehkä on sit viimeiset. Tai sit ne ei joo. Mikä teemme se tuon? Eikä muka. Ei, hups. Liian kaukana mä en jaksa. Voi vaan olla. Kato niin, se on ihan tommonen pieni perska tuolla vaan. No joo, mutta se meni tyyliin eka puokkiin, sit se meni taas puokkiin ja sit se oli tosi kauan tommonen. Sit noit tuli uusi eikä ne pieni tuli siitä yhtään. Jahas. No ehkä ne kuolee sit tästä. Hakatkaa sitä kuin viimeistä päivää. Kiitos. Eikä enää lisää perhana. Hei, odotaan tosiaan leloo! No nyt meni pois. Ja nyt se on tules. Ehkä sille tuli tippuri. Kenen sinun oli kuin tippuri? Mä siellä käpelän. Apua, noin homot käytti kaiken. Ja nyt jostain syystä mulla on täällä pirusti paskaa. Täällä on ethereit sentään. Ei sulle. Annun itselleni. Ja kukaan muu ei saa käyttää. Onhan meillä täällä nyt jotain 13. Annetaan näille, niin mä voin käyttää. Ne voi käyttää sen muhun. Salennus annat ne jonnekin Toneltille. No vittu, pitäis mun käyttää tommonen... Kyllä, tämmönen... Täällä, mitä muut sä siinä muka teet? Tenttikottake. No voisin käyttää ne, että on vittu 15. No niin pojat, hetkinen tosta sisään. Kaivan tuon. No, voi vittu peli! Saatanaa. Joku trolli silleen. Käydäpä tästä tämmösen vittu tentan. Tentan. Tuteltan. Sit silleen tässä on sulle tallennuspaikka, josta olisit saanut ilmaiseksi täältä. Niin kiitos, mä en jää. No mut rauhoitu, kato tota vettä. En rauhoitu! Minä olen rauhallinen! Niin minäkin. Minä olen rauhallinen. Käännä kamera vähän oikealle. Wrong direction.
Okei. Okay. Pisuari sinun uniikille ja elastiselle. Uniikkeen mä saan vettä. What? Tämä on rasismi. No paskaa puhuu tämä nyt varmaan. Tuo on hieno ikkuna. Tuo on mega eliksiiri. Jos mä vaikka joisin tästä. En oo käynyt suikossa sitten ikinä. Ehkä mä annan sen itselleni. Koska tein. No kyllä sä oot hyppinyt jossain viidakkojärvis ja paikajärvis ja... Mega eliksiiri. Let's go, boys. Koukutetaan Offe. Huh? What's wrong? Etkö sinä kuule mitään? Tuolla! Miks me ei käännetty ennen? En mä tiedä. Careful, this is the last heaven you'll find here. Heaven. Beyond, there is no light to protect you. Don't be afraid. Your heart is the mightiest weapon of all. Remember. Sinä on vahvin ase kaikista. Sinä olet se, joka avaa tän oven valoon. Mä en kuule mitään. Outoa. Toi ääni oli niin tuttu, ehkä se on vaan mun mielikuvitusta. Ehkä sun pitäis ottaa easy, elämä oli ja siistii. Joo, ehkä mä otan. No mitä vittu, mä saa vielä sisään. Niin, mutta...